Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Tällä kertaa arvostelussa uusin Universal Monster-leffa-adaptaatio Wolfman, eli Wolfman elokuva vuodelta 2025. Universal löi jälleen hynttyyt yhteen Blumhousen kanssa sekä ohjaaja Lee Whannellin kanssa, joka ohjasi Elisabeth Mossin tähdittämän loistavan The Invisible Man-adaptaation vuodelta 2020. Ja nämä oli syitä, miksi mua kiinnosti tämä elokuva. Vielä kun kaveri kysyi, että haluatko lähteä leffaan, hän tarjoaa, niin mikä jottei. Ja totta kai hieman mietteitä pitää tästä leffasta myös kertoa. Tämän elokuvan pääosassa nähdään Christopher Abbott ja Julia Garner. He näyttelevät Lowellin pariskuntaa Blakea ja Charlottea. Kun Blake saa kuulla, että hänen isänsä on kuollut, hän ja hänen vaimonsa ottavat tyttärensä Gingerin mukansa matkaan Blaken isän maatilalle Oregoniin, mikä sijaitsee keskellä ei mitään. He lähtevät sinne pakkaamaan tämän Blaken isän tavaroita. Reissu muuttuu kuitenkin painajaiseksi ja selviytymistaisteluksi, kun metsässä heidän kimppuunsa hyökkää jokin. Tämä jokin kulkee kahdella jalalla kuin ihminen, mutta käyttäytyy muuten kuin petoeläin, ja joka paikallisen legendan mukaan on nimetty susinaamaksi. Abbott ja Garner suoriutuu varsin hyvin rooleissaan, vaikka alussa vaikuttaa pikkusen liian tönköiltä. Mutta leffan edetessä heidän tarinansa saa twistin ja molemmat näyttelijät pääsevät vauhtiin. Tämä on selvästi taas sitä pienen budjetin kauhua. Ollaan keskellä ei mitään suurimmaksi osaksi ajassa ja kaikki on tehty todella pienellä budjetilla. Ei ole mitään isoja paikkoja. Semmoinen keskellä ei mitään ja siellä on muutamat näyttelijät ja erikoistehosteitakaan ei hirveästi tarvita. Paljon on tehty praktikaalisti selvästi. Ja tämä on se sama tyyli, millä tehtiin tämä Invisible Man silloin 5 vuotta takapakkiin. Ja se oli varsin toimivaa. Mä pidin myös siitä, että tämän leffan tapahtumat tapahtuu yhden yön aikana. Tai no suurimmaksi osaksi ainakin. Sillä tässä alussa näytetään, että Blake oli pikkupoika. Sitten nähdään, kun he asuu New Yorkissa, jonka jälkeen he lähtee tänne Oregoniin. Ja sitten se tapahtuu siellä käytännössä niin kuin yhden yön aikana. Mä pidin myös siitä, että tässä on melko tuntemattomia näyttelijöitä, ainakin itselleni. Ja tämä leffa myös onnistuu hyvin piilottelemaan tätä ihmissuutta. Se piilottelee sitä itse asiassa todella pitkään ja pitää sen aina varjoissa tai out of focus sen verran kauempana esimerkiksi, ettei kunnolla näy. Ja tästä tulee semmoinen jännittävä ja jopa pelottava fiilis. Tämä ihmissusi on vaan ohimennen näkyy tai huonosti siellä, kunnes sitten lopussa nähdään vähän enemmän. Tätä leffan ihmissusi designia haukuttiin jossain, mutta mä kyllä itse pidin siitä. Se ei ollut ihan semmoinen täysin tuttu ja turvallinen veto, vaan semmoinen rujon erilainen ja selvästi siis paljon tehty praktikaalisti. Mutta sitten tää on tosi erilainen tulkinta Wolfmanista, mitä ollaan aiemmin nähty. Mä pidin siitä, mutta joillekin se voi olla sitten aikamoinen haasteellinen, se että ei ollutkaan se tuttu ja turvallinen. Mutta mun mielestä onnistui just siinä mahtavasti, että tämä oli semmoinen erilainen tulkinta, sellainen, että sä et oikeastaan tiedä, että mitä tässä tulee tapahtumaan kunnolla. Joo, no sä oot nähnyt leffoissa, osaat arvata, mutta tässä oli yllättävän paljon sellaisia, että ei ihan tiennyt mihin suuntaan ehkä lähdetään, kun ei ollut ennestään tuttu tarina. Esimerkiksi Eckersin Nosferatus häiritti se, että se tarina oli liian tuttu.
aikaisemmista adaptaatioista, jonka takia se vähän söi, mutta tässä ei ollut kyllä yhtään mitään niin kuin semmoista samantyylistä aiempien ihmissusileffojen kanssa. No joo, tietty se, että siinä on ihmissutta ja joku muuttuu ihmissuudeksi ja näin, mutta niin kuin siis kuitenkin. Tämä on myös ihana semmoinen pelkistetty ja yksinkertainen leffa. Tämä on semmoinen, että tästä löytyy kyllä jotain niitä ideoja ehkä niihin aiempiin filmatisointeihin, mutta tämä on aika freesi versio tutusta aiheesta, eikä tosiaan siis yhtään mitä mä ennalta odotin. Mä en varmaan edes traileria tästä kattonut. En osaa sanoa, joku sanoi, että traileri ei kyllä anna yhtään niin kuin siitä, että millainen tämä on, ja sen ihmissusi designikin näytti siinä vissiin vähän huonommalta. Tämä oli myös todella oiva idea esitellä ihmissusi, miten se ihmissusi näkee ja kuulee maailmaa. Tämä leffa hyppii välillä ihmissuden ja sitten sen niin kuin niiden päähahmojen välillä ja miten tämä ihmissusi näkee asioita eri tavalla ja kuulee. Ja tämä oli aika hyvin tehty. Ihmiset piileskelee pilkko pimeässä, niin sitten kamera vaihtaakin ihmissuden perspektiiviin. Sen silmät on kuin yönäkökiikarit ja korvat kuulee johonkin 100 metrin päässä, kun menee joku muut eläimet, pitää jotain ääntä, hämähäkit tai oravat tai jotain. Ja se oli tosi hauska veto tähän. Ihmissuudeksi muuttuminen toimii myös tosi hienosti. Se onnistuu olemaan paikkapaikoin aikamoista body horroria jopa, ja se oli hienosti tehty. Sen lisäksi niin tässä leffassa mä tykkäsin siitä, että nämä päähahmot on niin kuin talossa, yrittää olla suojassa, ettei ihmissusi hyökkää, mikä siellä ulkona menee, ja toivoo, että se pysyy ulkona eikä pääse mitenkään sisälle, ja siellä se vaanii ja odottaa heitä, niin se oli tosi kuumottavasti tehty. Ja sitten kun tapahtuu vielä pikku twistejä, niin tulee vielä enemmän semmoinen pikku hermostuneisuus. Tämä leffa onnistuu hyvin tekemään semmoista pientä kauhua, jännitystä. Mä yllätyin jopa, miten hyvin tämä oli vähän semmoinen jännittäväkin kauhuleffa. Leffan alkupuolisko on vähän laahaava, kun tämä esittelee meille tämän pääkolmikon, tämän perheen. Ja käsikirjoitus on pikkusen ontuvaa ja dialogi on paikkapaikoin vähän ehkä semmoista töksähtelevän tyylistä. Mutta tämä oli kyllä yllättävän hyvä ja toimiva leffa ja oikeasti vähän jännittävä ja pelottava. Ja mun mielestä tämä ohjaaja Lee Whannell on onnistunut tekemään yllättävän toimivan leffan, vaikkakin siinä on ehkä pikkusen käsikirjoitusongelmia. Leffanhan on käsikirjoittanut Lee Whannell yhdessä vaimonsa Corbett Tukin kanssa. Ja siinä on pikkusen ehkä sellaisia asioita, mitkä hiukan häiritsee ja ei välttämättä ole semmoinen, että toimi ihan 100%. Mun mielestä silti tarpeeksi hyvin kuitenkin, että mä niinku ehdottomasti suosittelen tätä leffaa. Ja kuten mä sanoin, Julia Garner ja Christopher Abbott näyttelee tosi hyvin. Sen lisäksi Lee Whannell on itse yhdessä roolissa tässä leffassa. Sam Jägeri nähdään mukana menossa. Sitten Matilda Firth, joka näyttelee tätä pariskunnan nuorta tytärtä. Ihan ok, mutta ei mikään semmoinen niinku, hän jää hieman ehkä taustalle. Hänellä on semmoinen pikkulapsimainen rooli ja ihan ok siinä. Muissa rooleissa muun muassa Benedict Hardy ja sitten Jack Chandler, joka on tää Blake nuorena poikana. Kaiken kaikkiaan mä oikeasti pidin kyllä tästä elokuvasta ja mä oon täysin arvosanaksi täällä varmaan sen 8/10. Eli varsin hyvä leffa, joka niinku oli oikeasti vähän niinku yllättävänkin jännittävä ja pikkusen ehkä pelottavakin. Ja se on aika hyvä niinku nykyään, kun käy katsoa kauhuleffoja. Toki mä kävin leffateatterissa, siinä oli vähän enemmänkin se, että olisi ollut parempi katsoa yksin kotona ehkä. Leffateatterissa ne muut ja niiden reaktiot ehkä, mutta siinä tuli semmoista kivaa fiilistä. Siellä oli muutama semmoinen, kun pelästyi kunnollakin tiettyjä kohtauksia, niin sai siitä sitten ehkä sitä tunnetta myöskin. Mutta kannattaa käydä katsomassa. Kerro kommenteissa, onko sä nähnyt?
tämän uuden Wolfman-leffan. Mitä mieltä sä oot siitä? Tykkäsitkö? Miksi et? Tai onko sä nähnyt sen Lee Whannellin, sen Invisible Man-leffan? Mitä mieltä olit siitä? Entä onko nähnyt Whannellin muita ohjaustöitä? Mitä mieltä oot niistä? Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos pistä kanavatilauksen muistokellosta päälle näitä aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi ottaa kanava kasvamaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle. Sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita. Näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon täällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tila- tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat kymmenet sentit sitten tähänkin suuntaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisääntuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffa- ja sarja-aiheista. Ja jos taas haluat ostaa fyysisiä leffoja, niin suomikassu.fi verkkokaupasta voi käydä ostamassa itselleen 4K DVDtä, Blu-raytä. Siellä kun käyttää koodia Leffahullu, saa 5 € alennusta, kun ostaa yli 60 €. Mikä se mukavampaa? Pikkualennus, ostaa leffat ja sarjaiset fyysinä hyllyyn, koska koskaan ei voi tietää, koska kun suoratoistopalvelu lähtee muokkaamaan leffoja, poistamaan niitä valikoimastaan. Usein kuvan ja äänenlaatu kärsii, koska suoratoistopalvelun pittivirta ei riitä. Kun leffa on fyysinä hyllyssä, siinä on paras mahdollinen kuvan ja äänenlaatu ja silloin niin kuin tietää, että varmasti saa laatu. Sen lisäksi fyysinen leffoissa on esimerkiksi bonusmateriaaleja elokuvan tekemisestä. Ostat jonkun erikoisjulkaisun, tyylikäs steelbook vaikka tai premium-julkaisu, niin tulee kaikennäköistä lisähärpäkettä myös mukana, magneetteja, julisteita, kirjasta, vihkosta sen leffan tekemisestä, kaikennäköistä muuta mukavaa. Sen takia fyysinen formaatti on aina jees. No niin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.